Helpoin tapa aloittaa on valita yksi monista pre-program channeleista. Joka päivä musiikkiasiantuntijamme luovat uuden soittolistan jokaiselle pre-program channelille. Täällä aion luoda täysin mukautetun musiikkiprofiilini valitsemalla ensin musiikkityylejä. Sen jälkeen käytän liukusäätimiä säätämään kunkin tyylin osuutta soittolistalla. Voit myös luoda musiikkiprofiileja erityistilaisuuksia tai vuodenaikoja varten. Luo oikea tunnelma ja energiataso rauhallisiin aamuihin ja vilkkaisiin iltapäiviin. Dayparts antaa sinulle mahdollisuuden hallita, millaista musiikkia soitetaan eri vuorokauden aikoina. Voit käyttää ennalta ohjelmoituja kanavia inspiraationa tai mukauttaa Dayparts-osioita täysin haluamallasi tavalla. Esimerkiksi perjantai-iltaisin haluat ehkä tempoilevaa musiikkia, mutta aamuisin rauhallisempaa musiikkia. Voit helposti hallita ja ajoittaa musiikkiasetuksia vuorokauden ajan ja viikonpäivän mukaan. Ja musiikki voi käynnistyä ja pysähtyä automaattisesti liiketoimintasi aukioloaikojen mukaisesti. Kaikki musiikkimme on tarkasti seulottua kiistanalaisen ja eksplisiittisen sisällön varalta. Voit valita sisällön suodatusasetuksen, explicit, clean tai super clean. Oletusarvo on asetettu clean-tilaan, jolloin eksplisiittistä sisältöä ei soiteta vahingossa. Voit ladata omia sisältöjäsi, kuten kuulutuksia, mainoksia, jinglejä sekä still-kuvia tai videoita. Kaikki tekemäsi muutokset tulevat voimaan muutamassa minuutissa tai 1-2 kappaleen jälkeen. Voit mukauttaa, kuinka monta viestiä haluat toistaa tiettyinä vuorokauden aikoina. Oletetaan, että haluan useimpien viestieni soivan, kun liikkeessäni on vilkkaampaa. Voit luoda erilaisia käyttäjiä eri käyttöoikeustasoilla sisällön hallinnan helpottamiseksi. Käytettävissä on 6 eri käyttäjätasoa, joiden avulla voit mukauttaa kunkin käyttäjän käyttöoikeudet ja roolit. Näin työntekijät voivat käyttää tiettyjä osioita, kuten sisällön lataamista tai musiikkiprofiilien hallintaa, ilman pääkäyttäjäoikeuksia.